Terveydys Intres TV-katsojat, puhutaan seuraavaksi Gofore 4. kvartaalin raportissa päivitystä tiedonantopolitiikasta, ennustemuutoksista ja osakkeen arvostuksesta yhdessä analyytikko Joni Grönqvistin kanssa. Morjesta, Joni. No morjesta, Kaisa. Gofore:n toi Q4:n tulos oli tosi vahva ja ylitti meidän ennusteet, niin miltä tarkemmin ottaen toi tulos oikein näytti ja yllättikö näinkin vahva vuoden lopetus sut? Joo, niin kuin sanoit, niin toi viimeinen neljännes oli tosi vahva tuloksen osalta ja ylitti selvästi ennusteet. Liikevaihtohan meillä on jo niin kuin perinteisesti aina tiedossa, kun yhtiö kertoo nämä kuukausikatsauksissaan sen liikevaihdon jakauman. Ja ehkä niin kuin kommenteista niin kuin tälleen, niin kuin jälkikäteen on helppo sanoa, että kyllähän siellä, niin kuin me sanottiin tuossa raportissa kanssa, että yhtiön sanallisesti sanoi jo, että laskutusasteet oli erinomaisella tasolla. Mutta ehkä se, joka yllätti siinä kuitenkin, että vaikka laskutusasteet on ollut erinomaisen tasolla, niin palkkoinflaatio ei kuitenkaan ole syönyt sitä niin kuin hyvää siellä, koska yhtiö sai tosi hyvin noita asiakashintoja kanssa vuoden mittaan nostettua. Eli siinä muutama asia, että, ja sitten toki rekrytoinnit, niin nekin yleensä vaikuttaa myös laskutusasteisiin ja sitä kautta kannattavuuteen. Ja todella vahvat rekrytoinnit myöskin, niin täytyy vaan niin kuin sanoa, että kyllä niin kuin erinomainen kannattavuus, 16% EBITDA-marginaali viimeisellä neljänneksellä, niin silloin, niin kuin, silloin kyllä oikeastaan kaikki on mennyt nappiin, voi sanoa. No miten sitten yhtiön osinkoehdotus, oliko siinä jotain yllättävää? No ei, siinä hieman alle meidän ennusteen, taisi olla hitusen, jos muista oikein, niin hitusen alle on osinkopolitiikan, mutta ei niin kuin mitään isompaa dramatiikkaa. Yhtiöhän teki tuossa vuoden alussa kertoa tuosta Devecto-yritysostosta, joka taas sitoo vähän enemmän tai vähän pääomaa tai paljon pääomaa, miten sen haluaa katsoa, mutta kuitenkin tämän yritysoston jälkeenkin yhtiöllähän jää vielä niin kuin todella vahva kassapositio ja jatkaa niin kuin, tai tehdä uusia järjestelyjä, että palattakseen siihen osinkoon ei ollut mitään dramaattista muutosta, vähän alle odotusten, mutta yhtiö käyttää sitä kassaa sitten varmasti tuohon kasvuun. No jos sitten siirrytään tuohon ohjeistukseen, niin Gofore päivitti tämän raportin myötä tiedonantopolitiikkaa ja päätti jatkossa olla antamatta ohjeistusta kuluvalle vuodelle. Niin mitä ajatuksia tämä herätti ja minkälainen meidän näkyvyys on nyt ilman ohjeistusta? Joo, tämä on ihan hyvä kysymys, koska ensinnäkin tämä niin kuin ohjeistuksen antamatta jättäminen, niin tämä ei liity mitenkään nyt tähän hyvin niin kuin tähän geopoliittiseen tilanteeseen, joka on hyvin harmittavaa, ja yhtiökin sitä hyvin paljon, niin kuin, että vaikka oli noinkin vahva tulos, niin yhtiö oli hyvin hillitty koko ajan kommentteissa, eikä alkaa halunnut paukutella henkseleitä, mikä ehkä kuvastaa osittain kanssa sitä yhtiön niin kuin hyvin näkyvää ja ihmisläheistä niin kuin lähestymistä. Mutta eli ei, ohjeistuksen peruuttaminen ei johtunut tästä geopoliittisesta tilanteesta, vaan se johtui siitä, että yhtiö jo muuten antaa markkinoille hyvin paljon tietoa, eli yhtiöhän kuukausittain kertoo liikevaihdosta, henkilöstön kehityksestä ja useita parametreja, jonka kautta me pystytään niin kuin ymmärtämään paljon reaaliaikaisemmin, että miten yhtiö kehittyy. Ja sitten tämän lisäksi, niin mikä lisää, tai niin kuin, minkä takia kuitenkin me sijoittajat ja ulkopuoliset ollaan niin kuin omasta mielestä ainakin suhteellisen niin kuin helppo ennustaa ja hyvä näkyvyys yhtiön liiketoimintaan. Lisäksi se, että yhtiö hyvin tasaisesti vuodesta vuoteen tekee hyvää tai erinomaista suoritusta ja ei ole semmoisia niin kuin välivuosia tai suurempia projektin ylityksiä, jotka niin kuin sitten pilaisi niin kuin vuosia, vaan siellä niin kuin kasvu on hyvää koko ajan, välillä ehkä hieman hitaampaa, vaikka on niin kuin kuitenkin sektorin kärkitasoa, mutta nyt niin kuin taas niin kuin tällä hetkellä niin kuin todella voimakasta ja kannattavuus samalla, vaikka on minkälaisia vastatuulia, niin se kannattavuus pysyy, että kyllä niin kuin siinä mielessä pystytään ilmankin ohjeistusta hyvin ennustamaan ja näkemään ilman, että niin kuin riskiprofiili muuttuisi.
No me tehtiin myöskin ennustemuutoksia, niin miltä ennusteet nyt oikein näyttää ja mitkä tekijät oli näiden ennustemuutosten taustalla? Joo, nostettiin taas hieman ennusteita. Perustuu oikeastaan, ainahan sanotaan, että Q4 tai edellisen neljäksen hyvään tekemiseen, mutta jos puretaan sitä, että mikä se hyvä tekeminen nyt sitten tarkoitti, niin se tarkoitti sitä, että siellä vielä Q4 lisäksi tammikuussa tuli hyvät rekrytoinnit, tämä oli uutta tietoa. Sitten oli myöskin se, että tuo kannattavuus oli niin hyvä, eli siellä on asiakashintoja saatiin nostettua 4,6% viime vuonna. Okei, osittain tämä johtuu siitä heikosta vertailukaudesta. Palkkainflaatio oli 4,9%, eli todella hyvin saatiin paikattua sitä. Ja vaihtuvuushan oli aika korkeata vielä viime vuonna ja vielä Q4:lla ymmärtääkseni, mutta paranemaan päin, mutta siitä huolimatta pystyttiin tekemään noin hyvää kannattavuutta. Ja kun otetaan huomioon tämä, että kannattavuus laskee, tai vaihtuvuus laskee ja H1 vielä heikommat laskutusasteet, niin kyllä tämä näkymät on paremmat sitten tälle vuodelle, mitä ne vielä ennen tulosta on. No jos sitten miettii yhtiön sijoitusprofiilia, niin mihin sun mielestä analyytikkona sijoittaja kannattaa Goforessa erityisesti kiinnittää huomiota tänä vuonna? Erikoista siis sektorillahan tuo osaajamarkkina on kuuma vielä. Eli kyllä tämä varmaan on vielä yksi sellainen pääteema. Tietenkin tuo geopoliittinen tilanne, millä nyt ei ole suoria vaikutuksia, pitäisi olla Goforen liiketoimintaan. Tämä on uudet yrityskaupat totta kai, ja miten tämä Devecto-integraatio etenee, se on yksi asia. Ja sitten ehkä tuohon soteen liittyen projekteja lähtee liikkeelle, uusia projekteja paljonko. Yhtiöhän sanoi, että odottaa rekrytoivansa edelleen. Laskutusasteet oli Q4:lla tosi korkealla tasolla, mikä tarkoittaa sitä, että yhtiö tarvii rekrytoida tai listaa alihankinnan käyttöön, jos se haluaa vielä kiihdyttää edelleen kasvua seuraavien parin 12 kuukauden aikana. Niin kyllä tuossa on niitä elementtejä, mitä seurataan. Mutta sitten kun kysyt sijoitusprofiiliä, että mitä siitä miettii, niin kyllä tähän täytyy kuitenkin sanoa se, että kyllä Gofore on osoittanut jo niin monta vuotta putkeen. Eka koronavastatuulet ei hidastanut menoa oikeastaan, vaan yhtiö painoi kaasua enemmän. Viime vuonna jatkui tuo osaajamarkkina tosi kovana ja ei näkynyt yhtiön operatiivisessa tekemisessä. Melkein päinvastoin jopa kiihdytti sitä. Eli kyllähän tuo yhtiö on hyvin tasainen, vahva tekeminen, niin kyllä se laskee tai madaltaa ja lisää luottoa siihen, että tulevaan tekemiseen myöskin. No jos sitten siirrytään tuohon osakkeen arvostukseen, niin sä kirjoitit tuossa raportissa, että Goforen arvostusero on kaventunut ja me nostettiinkin tavoitehintaa 23 €, mutta me toistettiin kuitenkin tuo vähennesuositus edelleen, niin miltä osakkeen arvostus tällä hetkellä oikein tuntuu? Niin, no kyllä se on ainoa oikeastaan, joka tuossa tai vähän hiertää, jos näin voi sanoa. Että se on tuo korkea arvostus. Se on ihan selvää, että just mitä mä äsken tuossa sanoin ja mitä yhtiö on osoittanut, että toi vahva tekeminen ei ole semmoisia välivuosia, että kootaan rivitty uudestaan ja lähdetään sitten uuteen iskuun, vaan yhtiö tekee ilman semmoisia epäjatkuvuuskohtia tätä koko ajan, minkä takia yhtiöllä pitää olla selvä preemio. Tai jos mietitään nyt suomalaisia verkkoja. No, mutta sitten jos mietitään, että minkälainen, niin kyllä tällä hetkellä tämä preemio on vielä edelleen hyvin kova. Toki sektorin muutkin arvostustasot on tullut alas, eli sitä ei vaan sitä suhteellista arvostusta voida katsoa. Mutta absoluuttisesti myöskin tämän vuoden EV/EBITDA 18, niin kyllä se on vielä kuitenkin
kireä siinä huomioida, että jos mietitään, että yhtiö, se pitää sisällään jo sen lähes 20% orgaanisen kasvun ja kannattavuuden pienen parantumisen, niin kyllä se on todella kova. Eli tavallaan yhtiön pitäisi vielä tulevina vuosina pystyä todella hyvään kasvuun. Ja yhtiö varmasti pystyy, mutta se tuloskasvu sitten seuraavina vuosina ei kuitenkaan riitä meidän mielestä perustelemaan niin kuin positiivista näkemistä osakkeesta. Kiitoksia Joni oikein paljon kommenteista. Ei muuta kuin lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.